Ja se on pelaa, terve! Tänään meillä on jakso 7 ja vuorossa puufarmi osa 2. Toivottavasti saahan se tässä jaksossa valmiiksi. valmiiksi. Eli viime kerralla rakennettiin plantteri sen jälkeen kävin tuossa pikkusen tasoittelemassa aluetta. Mikä tää ei ole nurmikko tänne asti? Eikö tässä ole loadingissa Ei. No niin, tämä oli hyvä. Hyvä havaita tässä vaiheessa. Hetkinen, samoin kuin meidän kasvimaassa, niin siellä ei ole tota chunk loading menossa. Eli lisätäänpäs tämä alue niin, että, että pysyy ladattuna. Niin, niin. Tosiaan sen huomaa tosta, kun ei tuo nurmikko ollut levinnyt ja Levin, niin sitten on kuitenkin hetki, kun on viimeksi käynyt Käy nyt tota, noin, täällä kattelemassa ja laitetaanpäs nyt ihan tuohon noin parit puut malliksi meille kasvamaan, kasvamaan ja kipaastaan nukkuu ja sen jälkeen jatketaan seuraavan koneen eli harvesterin teko. Okei ja nyt meillä taas näyttää serverillä olevan pientä lagia, kun mä luulin, että mä tuossa jaksojen välissä sain saan ongelman korjattua, niin, niin, niin niin pikku että mä selvittelen asiaa ja palataan hetken kuluttua. No niin, katsotaanpas, ah, riittikö serverin restartti ongelman korjaamiseen. Jaha, meillä on tuolla ylimääräisiä vieraita näköjään. Pari noitaa ja pari jääelementaalia antapa heidän siellä olla. Eli, eli. No nyt pitäisi homman toimia. Tai sitten Noni, terve. Eli tossa valitteli edellisessä jaksossa ja äsken aikaisemmin, että et, et. Serveri lagittaa jostain syystä ja lagituksen syy selvisi. Mulla hajosi tuosta Minecraft-serveristä tai sit koneesta, missä mulla pyöri Minecraft ja TF2 ja noin muut serverit, niin sieltä oli levy paukahtanut ja onni onnettomuudessa on, että asioista oli varmuuskopioita. Et sinällään isoja vahinkoja ei tapahtunut, mutta niin kuin näkyy, niin edellisessä jaksossa rakenneltiin tähän pumppua ja sitä ei tällä hetkellä näy ja tosiaan tämän osalta niin niin, niin. Tuosta Mapista oli korruptoitunut faili, ja se oli myöskin blokannut backupia ottamista tuosta viikolla, niin nyt joudutaan serveristä ottaa vähän vanhempi versio. Tämä myöskin tarkoittaa sitä, että kun me aloitettiin edellisessä jaksossa sitä puufarmin rakentamista, niin eihän meillä tällä hetkellä mitään puufarmia ole. Oot noin sitä plantteria. Ja mä ajattelin, että tehdään sen verran suunnitelmin muutosta, et mä en tätä jaksoa käytä nyt siihen, että tehdään se vaan, vaan, vaan. Ää, niin, niin jotain muuta. Ja mä teen tossa väliajoilla nyt te, tosiaan ton serverin uudelleen asentamisen kanssa niin sen verran aikaa, että et, et en kerke pelata siihen pisteeseen asti, missä oltiin viimeksi tehty, niin, niin, niin tehdään jotain muuta. Ja tosiaan niin tässä meillä on toi smelteri tuosta olikin kysymys, että mikä on lasirakennus, missä on vaaleanpunaista laavaa, niin käytännössä tässä tällä hetkellä on tota aluminiumia sulaneena ja sitten me tehdään, tehdään, työkaluja jossain kohdalla, mutta nyt kun joudutaan vetää hommaa uusiksi, niin tehdään silleen, että aloitetaan toi botania modin osalta Hups, niin, niin, ää, valmistelut ja nyt mä en muista, että tää tuli niin äkkiä tää suunnitelman muutos itselle, että oliks mä kerännyt kerätä sen osalta jo kukkia. Mulla on semmonen mieli kuin, että botania oli jo pikkusen oli. Okei, muistinpas oikein. Eli tosta neljä valkosta terälehteä ja paitsi että eipäs etuilla. Ensimmäisenä tuohon botaniaan, niin niin, niin. Me tarvittaisiin ehkä toi kirja. Ja tossa on jo monta jaksoa mainostanut, että, et et tarvitaan kirjaa, niin katsotaan toi Lex Botania. Ja muistaakseni kirja ja ihan tosta saplingi. Niin, niin mieli, että miten me saadaan sitten se ihan kirja tehty. Täällä on, tää on tällä hetkellä helpo resepti, että kolme paperia, stringiä, pari plank patterniä. Eli, eli, tossa arkussa ei ollut stringiä, eikä ollut tossakaan. Tuolla oli. Tuosta löytyy stringi. Sitten, oliks meillä täällä patternia, laitetaan tosta pari. Ja sitten tehdään, tehdään tosta kaikesta paperia, koska sitä me tullaan tarvimaan. Ja sitten tehdään kirja. Ja sen jälkeen säplingejä mun mielestä mulla oli aika paljon. Ja tää tosiaan resepti, niin tässä kun tää tehdään, niin tähän käy ihan mikä tahansa säplingi. Noin. Eli Lexica Botania. Ja tää on semmonen tosi mielenkiintoinen modi, modi, juttu tässä tota... Tehdään vähän kukilla ja tää on enemmän semmoisen taikuuteen, taikuuteen pohjautuva ja, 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 ihan ensimmäisenä, me tehtiin tuo Lexica Botania. Seuraavaksi me voitaisiin tehdä toi, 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 toi. petaal meille. Ja se on tosiaan koplestoneen släbee ja koplestoneen. Ja sitten tarvitaan yksi terälehti. mä varmaan noin terälehdet tehnyt niin äkkiä jossakin jaksossa, että katsotaan sekin kohta, kohta, että miten niitä tehtiin. Niin, niin. siitä. Tehdään slabeja tosta noin. Muistaakseni näin. Näin. Tästä tulla tohonkin. Ja katsotaan Meillä muistaakseni mitä valkoisia kukkia oli nyt tossa. Hei, mikä arku nyt on ihan sekas. Tosta noin, niin otetaan yksi ja otetaan tonne. Ja näin, me saatiin tehdä tätä petalia. Mm, Tää melkein vaatii tehdä ulkona. Toki tämän voisi sisälläkin, mutta tässä varmaan olisi sopiva, sopiva paikka. Niin tasoitellaanpas vähän tosta tuota maata. Vähän me nyt vesisade tässä häiritsee, mutta emme tee häiritseeksi niin paljon. Eli tosiaan toi petal on sellainen, että siihen me tarvitaan vettä, niin sen takia se on hyvä olla tuossa lähteen vieressä vaikka. Ja arkku mulla on tossa, niin laitetaan sekin. Sinne me voidaan laittaa tavarat, mitä me tarvitaan. Ja tossa näkyy nyt esimerkiksi tommonen Mystical Green Flower. Näkyy, että se on Botania kukka, niin kerätään se. Ja tosiaan tästä me saadaan nyt sitten niin vihreitä terälehtiä. Ja nämä terälehdet on Semmonen, että mitä moniresepti tarvii. Ja ekana niin, niin, niin. Otetaan nyt sitten ne valkoiset terälehdet. kaikki tästä arkusta. Katsotaan, oliko täällä. Ei ollut sinällä muita botanian kukkia. Ja sitten, oliks me siemenet tuutanut tänne arkkuun. tosta otetaan 64 siemet. Niin Ihan ekana me tarvitaan tämmönen, olikohan Daisy vuokko, no en muista nyt, joku voi kommentteihin jättää, jos tietää paremmin, mutta me ihan ensimmäisenä tarvitaan tota noin, oikeastaan niin kuin tärkein kukka tässä vaiheessa, eli tää on sellainen kukka, että tälle me saadaan tehtyä Living moodia ja Living Rockia, mitkä on Tota, alkuvaiheessa niin ne meidän tärkeimmät jutut. Ja resepti tosiaan on, että ää, neljä valkoista terälehteä. Eli tonne meidän täytyy laittaa vettä. Ja nyt tosiaan valmistetaan tässä, petaalissa. Tässä Olisiko tämä malja? Ja toimii niin, että heitetään ne sinne. Yksi, kaksi, kolme, neljä. Ja nyt me on laitettu neljä, niin kuin siinä reseptissä oli. Ja kun me katsotaan tarkkaa, niin tuossa nyt näyttää, että okei, terälehtiä on riittävästi, mutta sitten on vielä, että plus Eli se, mitä tuossa ohjeessa ei ollut, niin pitää heittää vielä siemenet sinne mukaan. Ja noin heitettiin se, niin nyt me saatiin pure days. Ja laitetaan se tässä vaiheessa, niin vaikka tohon ja käydään nukkumassa, ettei, ettei tota, saada ylimääräisiä asukkaita tuohon kasvimaalle ihan hirveän montaa, niin ne sinne ja katsotaan, oliko mulla puurunko, otetaanpas tosta. Okei, otetaan miekkakäteen tuolla. Kuuluu, kun zombeja on tuleessa, niin siihen kerkesi jo. Yksi syntyi siihen. Oliko tuolla, tuolla kaupan näkyy creeperi, käy sekin tappaa. Oi, innottavasti oli tuleessa. Ja täältä vielä creeperi, niin... Ei niin. Elää, elää, poksaa. Ja nyt kuolet. Noin. Ja samalla kerätään tästä nämä vaaleanpunaiset botanian kukat. Eli nämä on tässä jo monta jaksoa kattanut, että että no noin kerätään sitten heti, kun päästään tuohon pisteeseen. Ja tosiaan katsotaan tätä botania nyt alkuun, koska tää on, tää on aika helppo tässä tää alkuun pääseminen. Ja päästään siihen pisteeseen, että generoidaan manaa. Manaa ja jatketaan tota. sitten, niin mä teen tuossa seuraavaa kertaa varten, niin varmaan sen puufarmin valmiiksi. Samalla sitten otetaan tuossa noin sinisetkin, niin ei kun mulla on inventori tää istutetaan niin, että istutetaanpas. istutetaanpas. noin, koska ne ei ole botanian kukkia. Ja näin me saahan tota hommaa aluilleen. Ja ja tosiaan niin toi Daisy, niin nyt tehän ihan ekana me tarvitaan. Tarvitaan niin. Living Wood on alussa se oleellisempi meille. Tai sanotaan, että kumpaakin me tarvitaan, mutta aloitetaan tuon Living Woodin tekeminen. Ja nyt tosiaan näkyy, kun mä tuohon kukaan ympärille laitoin laitoin noita puuta, niin tuosta nyt tuommoisia pieniä partikkeliefektejä näkyy näkyy koko ajan. Tulemme ja tässä menee nyt noin minuutti. Katsotaan sillä aikaa. No, okei, mulla on tota sulatettua kiveäkin. Ja tehdään meidän vaaleanpunaisista kukista, niin vaaleanpunaisia terälehtiä heitetään ne kans tonne arkkuun. Ja täytetään sitten vaikka toi meidän malja uudestaan. Ja tosiaan niin nyt tosta Living Woodista, niin tossa jo äsken vilahtikin toi, toi, resepti, niin tarvitaan, Mä oikeastaan nyt tarvitaan pari asiaa, jos toinen on tää Wand of the Forest. Tää on sellainen, että millä vähän noita nähdä juttuja paremmin. Tähän me tarvitaan living wood -twikkejä. ja nyt tosiaan niin alkoi toivottavasti puusta tuli, puusta sitten living woodia. Ja metsurin kirves toimii niin kuin metsurin kirveen kuuluukin, eli lähtee vähän enempi kerralla. Tehäs nää ja laitetaan nyt sitten vaikka tota kiveä, koska me tarvitaan sitäkin ja seuraava satsi sitten taas puuta. Ja nyt me saatiin sitä sen verran, että eikö me tästä nyt saa kolme twikkiä tehtyä. Eli tehdään näitä risuja ja näitä äsken, en tiedä huomasitko siitä reseptistä, niin tarvittiin kolme. Ja tietysti nyt sieltä olisi voinut ottaa ne pari terälehteä, niin tehdäänpäs nyt, kun meillä sitä oli, niin tehdään kaunis vaaleenpunainen vaaleenpunainen. tota, toi, toi Wand of the Forest. Ja näin saatiin se tehtyä. Ja tosiaan tässä niinku kaksi modea käytännössä. Eli kun tän näyttää Paint mode, sit kun Shift laittaa pohjaa ja klikkaa oikein puolella sillä tulee Function mode. Ja katsotaan vähän niitä ero sitten, että tarkemmin tuossa tuonempana. Ja sitten saatiin nyt tuon Living, living Rockit tehtyä. Kerätään ne, ja sitten taas laitetaan lisää puuta tulemaan ja katsotaan, mitä meidän tarvii seuraavaksi tehdä. Eli koska tämä on taikuuteen pohjautuva juttu, niin me tarvitaan manaa. Ja mana on, on se, missä me mitä me tarvitaan, toi ensimmäisenä toi mana pool. niin tää on sellainen, mikä on niinku, missä säilytetään mana. Ja tää on aika simppeli tehdä, tarvitaan viisi living rockia. Ja nyt täytyy sanoa, että sen verran tämä ulkona ramppaaminen ärsyttää, että tehdäänpä tohon viereen yksi työpöytä lisää, niin niin, niin. päästään helpommalla. Helpomalla. Laitetaan vaikka tuohon taakse ja tästä sitten toi. Manapuuli. Okei. Okay. Jos meillä on kaikki pitää tässä lähellä, niin siirtehän tähän suuntaan vähän tyhjennetään. Missäs mun ekskavator oli, niin saa nopeammin tosta noin aluetta. Ja nyt mä taas niin täynnä kaikkea, että otan no niin, aloitetaanpas näin, laitetaanpas manapuuli tähän näin. Ja viienpäs ylimääräisiä romppeita tänne arkkuun. Marjat ja kastelujärjestelmiä tikkaita ei tarvita ja nuo pois. Tota ei tarvi. Sitten tänne laitetaan nämä. Laitetaanpas vielä tuosta gunpowderit kurpitsat. No, oh, loput saa olla. Noi tonne ja kerätään livingvuudit, sitten living woodit. Living woodit ja laitetaan sitten taas seuraava satsi tulee. Että tätä nyt jonkun verran tarvii tässä alussa, mutta tosiaan sinä lähdet, tää ei nyt tämän valmistaminen vaadi kuin ton puredeisiä sitten, niin, niin, vähän aikaa. Okei, okay. manapuuli on siinä, sitten kun katsotaan vandikädessä, niin, niin status unknown, nyt kun oikeanpuoleisella tuota klikkaa, niin tämä näyttää, että puulia näyttää ihan tyhjältä. Ja tuossa alhaalla näkyy tuommoinen neliöstä manapuuliin, niin, niin käytännössä tässä on sellaisia kannettavia esineitä kuin manatabletteja, niin tämä on nyt siinä moodissa, että jos mä tiputtaisin mana-tabletin, jossa on mana tähän mana-puuliin, niin se siirtäisi tohon. Öö, nyt kun tää on function modeissa, tää mun sauva, niin mä kun Shift klikkaa uudestaan, niin nyt tää kääntäisikin niinpä, että mana-puulista menisi tuohon mana-tabletti. Tässä vaiheessa ei oikeastaan merkitystä kumminpäin tuo on, koska mulla ei ole mana-tablettia eikä millä myöskään ole tuota. sitten, niin. niin manaa tuossa manapuulissa. Se, että miten me saadaan mana, mana pooliin, niin tutustutaan taas leksikina botaniaan. Ja täällä löytyy tämmöinen generating flora, eli kukaat, jotka tuottaa jotakin. Ja day bloom on käytännössä se helpoin tehtävä. Ja tää on tota kukka, niin, niin tämä on semmoinen passiivinen, jossain kohdalla selitän vähän mitä tarkoittaa, mutta kuitenkin tämä tuottaa ihan itsestään, ei tarvi mitään, niin manaa. Tosin tämä ei hirveän nopeeta sitä tuota, että siihen löytyy paljon tehokkaampia kukkia, mutta kuitenkin on. Ja tämän resepti on pari keltaista terälehteä ja sitten vaalean sininen ja oranssi, mikä käytännössä tarkoittaa sitä, että lähdetään mettästään kukkia, jotta me saadaan kerättyä mana. kerätäänpäs nyt sitten kaikki, mitä tästä matkavaralta tulee. tulee. Ja sinällään nyt toi tosiaan, että tässä jaksossa katsotaan ja botania, niin tämä häyttää yhtään, tai joka tapauksessa sellainen modi, että mikä aika alkuvaiheessa olisi muutenkin tullut tuossa tota, tota katottavaksi, koska tämä on tosi hyviä juttuja antaa, varsinkin tähän alkupään peliin, mitkä helpottaa elämää niin armoria kuin sitten, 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 sitten vähän juoksunopeutta ja kaikkea muuta. Keltaisia ja lisää keltaisia. Että näin. Sen sijaan, että minusta tuli puufarmari, niin minusta tuli kukkakauppias. Ja onneksi näitä aika hyvin tästä löytyy tuo iso mietitään. valiko Sears CRSit mukana ei ollut. Nyt sitten me tarvittaisiin niitä. Niitä niitä. Oranssia sinne taisi ainakin olla. Ja sit kukat vaaleen sinisiä. Ja näissä vähän nyt sitten sellainen taitaa olla tosiaan, että vähän noitte eri biomeissa niin on eri kukkia, eri määrät. Mikä nyt sitten tässä tietysti niin hankaloittaa. Ja nyt on yö tulossa. Niin mä en oikein yöllä ehkä tykkää tästä juoksentelusta täällä ulkona. Oi. Mutta nyt sen verran just että ensimmäistä kertaa käyn kurkkaamassa ilta-auringossa. Että toi vuori on sellainen, että sinne ehkä joskus niin joka tapauksessa käydään vähän lähempää tutkia ja sinne pitäisi tehdä toi tukikohta. Olisi niin mahtavan näköinen. Mutta hei, mäkin pitän kiireen vilkkaa nukkumaan ja... Ja ja, katsotaan, onko tässä matkan varrella. Otetaanpas jo toi miekka tuolta valmiiksi, koska musta tuntuu, että yöhän tässä kerkee tulla ennen kuin me löydetään, niin takaisin tuonne meille kotiin. Ja olikos mulla porkkanoita että vielä niin, että mahaakin on täynnä, niin jos se vaikka tarvii tappelemaan ruheta, Okei, okay, siellä on ainakin nyt yksi hämähäkki tulee matkalla vastaan. Kuuleppa kuulepas herra hämähäkki. Oo, saatiin pahimari lasi. Ui, tuolla on se pikku vauvatsombi. Ei sitä mä tykkää yhtä. No ärsyttäviä. Okei. Okay. Se varmaan jää tänne vielä juoksentelemaan mun riesksi. Hmm. Pitäisikö mun sitten seuraavaksi lähteä tänne päin, koska ton lähialue. Okei, okay. vaaleansinisiä on tässä. Nämä oli ainakin mitä tartti olla. Ja on nyt silleen, että tässä vaiheessa niin tosiaan mä aavistuksen enemmän halunnut valmistautua. Vai mitä baby tähän modiin, koska toi Agricraft, millä me on tehty, tehty, juttuja, niin ai toinen vauva jompi. Kiva. Ja sitten vähän isompi tuo tulee se nyt onneksi syttyy tulee, mutta tosiaan niin tuolla Agricraftilla pystyy tekemään myöskin näitä botanian kukkia, sit kun pääsee riittävän pitkälle, mutta mut, mut. me ei ole ihan vielä niin pitkälle päästy. Tässäkin mun käy pikkiriksi, että no tavaroita pois, niin mä saan se. Tässä ei kyllä nyt ole mitään sellaista, mitä mä välttämättä haluaisin, mutta jos mä löydän nyt jotain sellaisia kukkia, mitä mä tarvin, niin enhän mulle, mulle kyytiin sitten ollenkaan tyhjennelläänpäs tuonne. Kerätään sitten tästä nämä pois, mitä ei tarvita. Eli kää. Tässä me tarvittiinkaan. Mä jo kerkesin unohtaa. Öö, keltainen, vaaleansininen ja oranssi. Ja meillä on tosta vaaleansinisiä ja keltaisia. Eli oranssi kun löytyy, niin heti tullaan tekemään ensimmäinen Ensimmäinen kukka. Toivottavasti se nyt ei tarvitse hirveän kauan pyöriä. Tees minimapissa joku creeperi näkyy, mutta se on tuon selän takana. Okei, tuossa näkyy tommonen... ...tommonen tommonen. Toteem, toi toinen TomCraftin toteeme. Joskus niissä saattaa olla aika äkäisiä ukkoja ympärillä, tai sitten ne saattaa ää, toimia käytännössä mobspavnerrana, että tulee vihaisia mobeja. Niin. Okei, lisää vaaleansinisiä. sinisiä. No, missä minun oranssit kukat? Sitten jos joku on nähnyt, että ollaan juostu sellaisen ohite, niin kommenteissa voi kertoa, että pitäisikö katsoa tarkemmin tuli kurpitsoja, mutta niitä me nyt ei enää tarvita, kun me saadaan tehtyä niitä tuossa itse. Ai että. Yksi oranssi. Onko liikaa pyydetty? Hei. Onko täällä noidan maja? On. Ja noitakin on kotona. Moronoita. Käympä on esittäytymässä noidalle ja sanomassa päivää. Terve noita. Ja Madeilinen ystävällisesti kertoi meille, että se ei ala leikki meidän kanssa, koska meillä on riittävästi leikitty niin tota vitserymodin kanssa ja siinä se on ihan oikeassa. Ja sekin tulee jossain kohdalla. Okei, tuolla näkyy creeperi suora edessä. Ei mennä sinne. Okei, mä olin ensimmäinen noita näin lähellä. Vitserimori on sellainen, että mä en oo hirveästi sillä pelannut, niin niin, niin. Tää nyt ihan kiva, että tollanen noita löytyy noin läheltä. Se mikä ei ole kiva, niin mä oisin oransseja kukkia halunnut. Halunnut tota, että me saahan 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 nyt toi manaan tuotanto tohon, koska sit sillä aikaa kun se kukka tuottaa manaa, niin mä oisin voinut vähän edistää tota. sit sitä puufarmin tekemistä, mikä mulle jäi kesken. Mutta onpas ne nyt tiukas. Punaisia tarvitaan. Toinen, mitä tässä on kattonut, niin jossain kohdalla aika pian me tarvitaan myöskin noita ruskeita kukkia ja niitäkään ei ole tullut vasta. Vastaan vielä hirveän monta. Että se voi olla, että sitten niin, kun lähdetään tekemään tätä sille oikeasti eteenpäin, niin sitten mä teen tuohon botania. Siis tuolla vuoressa on tollanen luola vielä. Oi, sit ne lävit. Mä niin haluun. Ja laava. Mä voisin loppupäiväksi jäädä tähän kattelee, että miten hieno paikka. Siis tosta niin saisi niin mahtava linna ja tukikohdan rakennettua tonne sisälle kaiveltua juttuja. vähän. No tiedätte mitä tarkoittaa, jos katsoitte tuon aikaisemman videon meidän allu niin, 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 laitetaan linkki tuohon sivuun, että mistä voi klikata, jos halu, on jäänyt se huomaamatta. Ee, niin tosiaan mä tykkään, tykkään just tollasista, että vuoren sisään pääsee rakentelemaan juttuja. Ja toi nyt on yksi makeimpia vuoria, mitä mä oon nähnyt tähän mennessä Minecraftissa. Ee, se mikä ei ole kiva, niin se, että ne mun oranssit kukat, niin on nyt hukas. Eli onko tää biomi sellainen, tässä ei niinku ensimmäistäkään on näkyvissä. Siinä on pupuu ja tosi iso kärpäsieni. Kyllä me nyt lähdetään ehkä tonne seikkailemaan vielä sitten tonne Magical Forestiin, että josko täältä löytyisi. Mennään tuohon ylös ja kurkistetaan, että nähdäänkö me tästä. Samalla vähän käyn taas tuota vuorta ihalle. En tästä jaksota yhtään mitään, kun mä aina tämän vuoren luona. No, kommentteihin voit jättää itse, itse, että mitä mieltä olette tuollaisesta vuorasta. Okei, mutta katsotaan vähän tota nyt sitten eteenpäin. niin. niin. Täällä on tosiaan Thumbcraft modin generoima tää metsä ja tuolla. Nyt löytyy oranssia kukkia. Loistava. Eli kerätään nämä kolme. Sitten ei muuta kuin kiireen vilkkaa takaisin kotiin, joka on. Hmm. Katotas. Eli Tonnepä. Ihan oikeaan suuntaan on kuikuilemassa siinä mielessä tosiaan toi ja J-kirjan oli se, mistä mä painoin, että mä sain ton karta. Niin, niin käy tosta vielä noin oranssit kukat matkan varrelta. Ja toi kartta on tosi kiva, mikä tässä on, että hirveän vaikea huuttaa itteese. Ja ja, ja. onko se oikeasti niin, että enää ei muu harmaata kukkia? Mitä me heitetään pois? Jotain sellaista, mitä me ei tarvita. Mut kun nämä kaikki me ehkä tarvittaisiin. Öö, noi marjat on sellaisia, että... Sori marjat nyt te saatte mennä. Niin, niin sellainen juttu, että mä merkkaan ton tukikohdan sit vähän paremmin. mä näen suoraan pidemmästä matkasta, että minne suuntaan mun pitää juosta. Okei, tossa on vähän tiputusta. Tosta alas. Sitten tossa näyttää olevan hopkoplini. Moro hopkoplini. ei muuta kuin eteenpäin. Okei, tosiaan, mutta tuo vuori on sellainen, että et, et siinä kohdalla mä melkein halusin tehdä ensin tuon lentorepu, ennen kuin mä lähden sitä tutkiin. Tutkiin, koska sitten niin, niin, kun se näytti niin korkealta, niin en millä vittu suorilta lähtee kaivaa, vaan ehkä niin, että pikkuhiljaa alkaisi tekemään tota tukikohtaa, niin tonne ihan ylös ja sieltä sitten pikkuhiljaa kaivelis alas. Ja tosiaan äsken sanoin, että näytän jutun, millä helpotetaan. helpotetaan, sitä, että miten päästään takaisin tukikohtaan, niin tehdään näin, että laitetaan, tai itse, mennään tänne tukikohdan sisälle. Ja sitten B, niin kuin banaani, niin tulee sellainen, että new waypoint saa sen asetettua. Eli tehdään semmonen vihreä ja kirjoitetaan, että koti ja save. Ja kas siinä on koti, johon kolme metriä. Ja nyt kun tota kattoo, niin näkyy tuolla ylös asti niin, niin valopalkki ja koti, koti oleva etäys. Eli toi helpottaa meidän elämä. Mutta nyt tehdään se, se mitä on pitkä aika jo suunniteltu. Eli tarvittiin oranssia terälehtiä. Näitä meni yksi. Sitten otettiin Jätetään kuka tonne. Keltaista me tarvitaan. Ja siemenet. Onko me laittanut siemenet pois? Voi ei. Eli näistä tehdään nyt noita vaaleansinisiä. Näitä meni yksi. Ja sitten keltaiset. Näitä meni kaksi. Ja sitten lähdetään etsiä. Vai mennäkö nukkuu? Ei kyllä lähdetään etsiä ne siemenet. Mä taisin hukaa tänne. No, ei maha mitään. Eli. Mä laitanko mä tänne arkku? Miksi mä tuolla? Samaa pääkesää Eli tos näkyy nyt, että tuo Dayplum resepti on siemenevälle valmis. Heitetään ne sinne ja noin. Daybreak Arrival. Ja yöhän sieltä on tulossa, niin niin, niin. nopeita nukkumaan ja sen jälkeen tulla istutaan kukka ja katsotaan miten meidän manapuuli alkaa täyttyä. Eli, eli, eli. Laitetaan tää tähän manapuulin lähelle. Vaikkapa täh. Ja sitten vandi ja nyt tos nähdään, kun sillä klikkaa, niin niin, niin. Tämä alkaa täyttyä, tää kukka manasta. Ja tää on tosiaan sellainen, että päivässä aikaan. Et sitten on eri kukka, joka toimii yöllä, mutta tää on päivällä. Mutta niin kuin näette, niin tuossa tuon palkin oikealla puolella on tuommoinen blokki ja siinä on punainen raksi päällä. Mikä tarkoittaa sitä, että tämä ei tänne puuli anna mana. Ja se johtuu siitä, että meiltä puuttuu tästä välistä sellainen työkalu kuin kun, kun. Otetaanpa kirja auki ja tutkitaanpa. Mikäs meiltä puuttukaan. Eli mana manipulation ja mana spreaderi tämä on sellainen, että tää ohjaa manaa pisteestä A pisteeseen B. Ja toi kukka kertoi meille, että tällainen tästä puuttu. Eli ei muuta kuin rakentaa, ja onneksi me tätä tota Living Woodia ollaan viisaasti tehty. Niin Livingwoodia, yksi kreipetal ja kulta ingotti, ja niitä mun mielestä mulla oli. Yksi kulta, sitten puutahan mulla olikin. Ja Eli työpöytä noin ja tosta noin ja tosta noin. Tää taas olla mut itse tänne ja tässä kukkia mulla on eniten. näitä sinisiä. Eli otetaanpa sitten tosta, tosta, yksi sininen. Miksi me tätä yksi? Niin otetaan kaikki siniset ja tehdään 26 näitä ja laitetaan tonne noin näin me saadaan manaa sprederiä loput kuka ton. Ja runtataanpas tää kukaan viereen. Ja nythän tää toimii. mut sitä ei. Näette, niin toi säde osuu ihan eri suuntaan kuin, kuin toho altaaseen. Eli nyt sitten tehdään niin, että shifti pohjaa ja vaihdetaan toho eh, ei function mode, vaan Paint mode. Ja sitten ensin oike- siftipohjaisessa oikeanpuoleisella tota, näette siihen tulee ääriviivat, ja sitten samaa tälle manapuulille, niin nyt alko, alko tota noin ne spreaderi, niin oikeaan suuntaan menee, ja tätä kun kliksutellaan, niin katsotaan, oliko toi kukka vielä, sille tehdään sama pindaus, että pindataan tämä kukka, niin tuohon mana spreaderi. Ja nyt nähdään, niin sitten se punainen raksi muuttui vihreäksi väkäiseksi, eli homma toimi. Ja nyt nähdään mana spreaderi on tullut jo vähän vihreitä manaa. Ja tässä käytännössä niin tänne sitä ei ole vielä tullut, koska tähän tulee pikkuinen bufferi, että minkä verran tää vaatii manaa ennen kuin se lähettää sitä tonne. Ja nyt tässä odotellessa, niin laitetaanpas näin, että tehdään tosta nyt ainakin yksi. Tästä toi pois ja toi tonne ja noin tarvitaan ja siemenet tohon, niin ei muuta kuin vettä ja yksi sininen niin ja kaksi keltaista ja yksi oranssi ja siemeniä perään, niin toinen dayblumi. Ja nämä on tosiaan, kun nämä on niin ykköstierin kukkia ja passiivisia vielä näin generoi hirveästi mana. Sitten sellainen huomio tästä, että, että, että kurkistetaan vielä, oliko se mainittuna tuossa kirjassa, kirjassa, niin Huomaatteko muuten tuolla näkyy yksi skeletoni. Niin näistä tota... Aikohan tää muuttunut? Näissä mitä jossain kohdalla oli silleen, että näitä ei saanut ihan laittaa tota samaan nippuun, vaan niitä piti laittaa niin, niin aina silleen niin, että joka toisessa oli kukka ja joka toisessa ei. Tarkistetaan nyt vielä sitten, että toi varmasti on pindauttunut toho on, tämä on niinku, näette, kun mä tätä kukkaa, niin tuohon mana spreaderiin sytty, eli se näyttää ihan oikeisen paikkaan, ja noin, tänne mana puuliin on jo tullut ensimmäiset manat. Eli näin me päästiin tässä botania modissa, niin, niin tosiaan toi serveri backupia ottamisen takia, niin päästinkin tässä vähän nopeammin liikkeelle kuin mitä ajattelin. Ja nyt tässä jaksojen välissä, niin mä teen sitten sen planterin uudestaan ja tehdään ensi jaksossa meidän puufarmi loppuun asti, ja sen jälkeen palataan tähän botaniaan. Eli tässä nyt sitten, niin, niin, niin nämä kukat saa tuottaa mulle manaa, mä tuun tarvimaan sitä aika paljon, paljon tosnoja, noin, ja niin, niin tos just äsken nähtiin, kun siinä tuli sellainen, että se mana tökkäsi tohon mana Mutta tässä vaiheessa ei oikeastaan tämän ihmeempiä alun sekoilusta huolimatta saatiin, uusia asioita tehtyä, ihan eri juttuja kuin mitä mä ajattelin, että oltaisiin tässä jaksossa tehty, mutta pääasia oli, että jotakin saatiin aikaiseksi ja päästiin tosiaan niin uudessa modissa eteenpäin. Ja tämä tosiaan niin tarjoaa jo meille semmoisia työkaluja, että joka tapauksessa tähän oltaisiin jossain kohdalla tuossa tulevaisuudessa, niin lähitulevaisuudessa itsessäni niin tutustuttu. Kiitti paljon. Mm tökätkää, tykätkää, jakakaa kavereille ja kertokaa. Ja mä mietin, että olisiko toi vuoren tutkiminen sitten jonkun tietyn tilaajamäärän spesiaalin paikka. Tällä hetkellä kanavalla on 30 tilaajaa. Jos mä saisin 100 tilaajaa, niin mä saisin ton kanavan linkin muutettua mun käyttäjänimeksi, mikä olisi vähän mukavampi, mukavamman näköinen itselleni. Niin, niin se voisi olla vaikka, että sadan katsojan spesiaali olisi olisi sitten tuo vuoren tutkiminen, oli siinä kohdalla rento lentoreppua tai ei. Mutta joka tapauksessa kiitti kaikille paljon. Se on